Olen jälleen äänittänyt yhden jakson lisää Viikon Ahvio-sarjasta. Tässä jaksossa aiheena on tällainen kuin, että Itävallan vapauspuolueen voittoa demonisoidaan. Käsittelen tässä jaksossa tuoretta viime sunnuntaina toteutunutta Itävallan vapauspuolueen vaalivoittoa Itävallan parlamenttivaaleissa. Voitto on historiallinen. Itävallan vapauspuolueen eli Freiheitlichen Partei Österreichin saavuttama 30% kannatus on todella merkittävä, koska tällainen kansalliskonservatiivisen puolueen saama suuri äänisaalis on suurinta nyt sitten toisen maailmansodan, jota nyt jonkinlaisena tämmöisenä mittarina käytetään tässä näin. Tämä on merkittävää, tämä jatkaa sitä kehityssuuntaa, mikä eri Euroopan vaaleissa on muutenkin nähty. Suunta on selkeä. Saksassa AfD, eli vaihtoehto Saksalle puolue osavaltiovaaleissa, on saanut samansuuntaisia kannatuslukemia. Ranskan kansallinen rintama tai kansallinen liittouma on saanut samanlaisia tässä. Trendi on selvä. Mutta aiheena on nyt nimenomaan käsitellä sitä, että millä tavalla mediassa, paitsi Keski-Euroopassa itsessään, Itävallassa ja siellä päin, niin myöskin meillä Suomessa, niin tällaisen puolueen demokraattisesti vaaleissa saamaa valtavaa kannatusta pyritään käytännössä demonisoimaan, siis uutisoimalla näistä asioista merkillisenä manipulatiivisesti kummallisia assosiaatioita käyttämällä, eli liitetään toisiinsa asioita semmoisen vastenmielisen mielikuvaston pohjalta ja näkökulmasta, ja kuitenkin historialliset todellisuudet aika lailla vääristään ja harhauttaen, ja luodaan vaikutelmaa jostain uhasta ja markkinoidaan sitä, että vaikka demokraattisissa vaaleissa nyt tällainen kansalliskonservatiivinen mielipidesuuntaus saa erittäin vahvan kannatuksen, jopa niin, että Itävallassa kyseinen vapauspuolue on siis suurin puolue, saanut eniten kannatusta, niin demokratian puolustamiseksi pitäisi ryhtyä sellaisiin palomuuritoimenpiteisiin eristämään tällaiset vaalivoittajat. Samaa periaatettahan on sovellettu europarlamentissakin jo pitkän aikaa, mutta tämä on aika paradoksaalista ja erikoista, että EU, joka vannoo jonkinlaisen demokratian, länsimaisen demokratian nimiin, niin on valmis käytännössä hyvin totalitaarisiin menetelmiin tehdäkseen tyhjäksi täysin demokraattisen vaalituloksin. Ja tämä kaikki tehdään demokratian puolustamisen nimessä, ja sitä pyritään oikeuttamaan semmoisella hyvin psykedeellisellä mielenhallinnalla ja kummallisilla assosiaatioilla, mitä näistä asioista tuodaan esiin. Ja jos yleisö ei kykene, suuri massa ei kykene kriittisesti arvioimaan, mitä sille syötetään, niin lopputulos on aika hankala. Tämä puhuu kahdesta asiasta, niin Itävallassa kuin Euroopassa muutenkin, niin aidosti tällainen kansalliskonservatiivinen vastareaktio on meneillään nytkin hyvin vahvasti, se tulee vahvistumaan. Samaan aikaan EU-eliitti pyrkii kaikilla mahdollisilla konsteilla pysäyttämään tämän, käytännössä myöskin jo sitten ulkoparlamentaarisilla konsteilla. Tämä on hyvin erikoinen asiantila, mutta näistä puhun Viikon Ahviossa perjantaina Radio Patmoksen taajuuksilla kello 18.30. Ja jakson voi jälleen myöhemmin kuunnella sitten Patmos Plussan ohjelmakirjastosta.